Hyvää iltapäivää kaikille täällä salissa oleville ja myöskin etäyhteyksien päässä. Minä tosiaan olen Liisa Niiranen ja aloittanut 1.10. ikäihmisten palveluiden muutosagenttina. Ja suuri osa täällä salissa ei varmaan minua tunnekaan, niin jos sen verran, jonkun verran kerron tästä työhistoriasta, niin eli olen 88 valmistunut täältä Lapin silloisesta korkeakoulusta yhteiskuntatieteiden maisteriksi ja tämän vanhustyön uran aloittanut 86 vanhainkodin johtajana, 86-87. Ja sitten 89 olen mennyt Kemin kaupunkiin avohuollon toiminnanohjaajaksi ja siirtynyt vanhus- ja vammaispalvelujohtajaksi vuonna 1993 ja sitten vuonna 2008 sosiaali- ja terveystoimen johtajaksi. Eli minulla on vanhuspalveluista pitkä kokemus ja myöskin sitten siitä sosiaali- ja terveystoimen kokonaisjohtamisesta ja integraatiosta palveluiden sisällä. Ja vanhustyö on aina ollut lähellä sydäntäni ja ihan innokkaasti olen tähän tehtävään lähössä ja haastetta vastaan ottamassa. Ja tosiaan työnantaja on Kolpeneen palvelukeskus, kuntajohtajat sopii keväällä, että Kolpeneen palvelukeskus palkkaa ja sitten tuo sijoituspaikka on, työpiste on sosiaalialan osaamiskeskuksessa ja sitten Kemissä todennäköisesti kehittämiskeskuksessa tulen sitten jo osan ajasta viettämään, tai suurimman osan ajasta, kun sijoituspaikka on Kemi. No, olen tätä esitystä valmistellut sillä tavalla, että olen käynyt tässä läpi, että mitä meillä täällä maakunnassa on tehty ja sitten koittanut vastata. No, oli toivetta, että näihin THL:n alueraporttiin tai tähän selvitykseen myöskin ottaisi kantaa ja sitten vähän siitä tulevaisuudesta. Mutta olen lähtenyt kuitenkin tästä muutosagentin tehtävistä liikkeelle. Anja Noron kalvossahan nämä tulikin ajatus on, että muutosagentti johtaa ja ohjaa alueellisen iäkkäiden yhteensovitetun palvelukokonaisuuden muodostumista. Ja sitä palvelukokonaisuutta ei todellakaan luoda yksin, että siihen tarvitaan koko maakunta toimijaksi, maakunnan toimijat mukaan ja se kaikki osaaminen, mitä meillä täällä maakunnassa on, niin yhteen sovitettuna. Ja sitten tehtävä on innostaa ja motivoida toimijoita muutokseen. Sitten on tosiaan tämä alueellinen historiallisen kehityksen ja tiedon hyväksikäyttö tässä toiminnassa. Sitten kärkihankkeen kokeilun tuki, siitä en sen enempää puhu, kun Asta Niskala esittelee sen tuossa iltapäivällä, mutta nämä kärkihankkeen kokeiluthan meillä täällä Lapin alueella on kotihoidon prosessien ja käytäntöjen uudistaminen, laajan kotikuntoutusmallin käyttöönotto, yhteinen alueellinen palveluneuvonta ja ohjaus, toimintamalli ja sitten nämä kotihoidon prosessien kehittäminen teknologia-avusteiseksi. Sitten ajattelen, että minun tehtävä on tehdä yhteistyötä eri toimijoiden kanssa, niin järjestöjen, kuntatoimijoiden, yksityisten toimijoiden kuin sitten läheisten ja omaistenkin kanssa ja sitten myöskin koulutusorganisaatioiden kanssa, että tätä mallia tänne Lappiin luodaan. Ja sitten levittää tietoa hyvistä käytännöistä täällä maakunnan sisällä ja sitten sieltä muutosagenttiverkoston kautta myöskin sitten muualta Suomesta tänne meille käyttöön. Ja tämä lopputuloksena pitäisi tulla se kirjallinen suunnitelma, joka on täällä maakunnassa yhteisesti hyväksytty. No, jos tätä Lappia nyt tarkastelee alueena sitten, niin meillähän on täällä 21 kuntaa, joista on kaupunkimaisia kuntia, Kemi ja Rovaniemi. Ja sitten on taaja-asuttuja, Keminmaa, Kemijärvi ja sitten on maaseutumaisia kuntia. Meillä on pitkät etäisyydet ja harva asutus, joka täytyy tässä palveluiden järjestämisessä ottaa huomioon. Tämä on saamelaisten kotiseutualuetta, eli saamelaisten palvelut täytyy huomioida tässä muutoksessa. Meillä on 6 seutukuntaa ja 2 sairaanhoitopiiriä, joista toinen nyt sitten on tässä sote-uudistuksessa muodostumassa laajan päivystyksen sairaalaksi ja toiseen jää
tai perusterveydenhuollon päivystys tai ei niin laaja päivystys. Sitten tämä on pinta-alaltaan 30% koko maan pinta-alasta. Meillä väestö ikääntyy, niin kuin se ikääntyy tietysti koko Suomessakin. Ja sitten on kuntien taloudelliset haasteet. Ja tähän tietysti voisi lisätä se, että tämä palveluiden järjestäminen on siirtymässä maakunnalle, niin siellä on myöskin riittävästi haastetta, kun me on niitä ennakkolaskelmia nähty, niin ne euromäärät, mitä jatkossa sosiaali- ja terveydenhuoltoon käytetään, nehän ei ole niitä samoja, mitä tällä hetkellä käytetään, vaikkakin se muutos tapahtuisi sitten asteittain, ettei kerralla niin isoja leikkauksia tehdä. No sitten mitä täällä meidän alueella nyt sitten on jo tapahtunut? Meillähän on kaikki kunnat on Lapin läänin alueella muuttaneet palvelurakenteita ja kehittäneet toimintojaan, eli ei ole paikalleen jääty oottelemaan. No sitten meillä on meneillään täällä Sote-Savotta-hanke, eli sote-palveluiden innovaatiot ja uudistaminen. Ja sen myötähän meillä on sitten kummassakin sairaanhoitopiirissä valmisteltu asiakasprosessien kehittämistyötä. Ja tässä tavoitteena näille prosessien kehittämiselle on ollut asiakaslähtöisyys, tai on edelleenkin asiakaslähtöisyys, integraatio ja kustannusten hillintä. Ja ikäihmisten palveluille on ollut oma työryhmänsä kummassakin sairaanhoitopiirissä, ja itse olen sitä Länsi-Pohjan työryhmää vetänyt. Tosin se koko työryhmätyöskentely on ollut vuoden päivät seisoksissa, ja sitten meillä on ollut tämmöisiä pienempiä työryhmiä, että on erikseen katsottu kotihoitoa ja sitten asumispalveluita, ja niille laadittu sitten kriteereitä. No, meillä on tehty täällä paljon perusselvitystyötä kummallakin alueella erikseen alueen palveluista. Sitten me on saatu asiantuntija-apua ja konsulttiselvityksiä tuon Sote-Savotta hankkeen kautta. Ja meillä on NHG on tehnyt asiakasprosessien kehittämiseen liittyvää sparrausta Lapissa, ja sitten on tuolla Länsi-Pohjan puolella on tehty paljon palveluita käyttäviä asiakkaiden jatkoselvittelyä. Sitten meillä on tehty terveyskeskussairaaloiden ja kuntoutuksen toimintojen uudelleenjärjestelyistä selvitystä, ja Maija Valta on tehnyt sitten palvelurakenneselvitystä tämän Sote-Savotta-hankkeen puitteissa vielä sitten erikseen koko maakunnan alueelta. Eli meillä semmoista tietoa näistä meidän alueen toiminnoista ja palveluista kohtuullisen paljon tässä vaiheessa on. No sitten meillä on ainakin noiden selvitysten ja esitysten perusteella, meillä on kohtalaisen yksimielinen käsitys siitä, että minkälaisia tavoitteita ikäihmisten palveluiden kehittämiselle ja palvelurakenteelle pitäisi asettaa. Että se on, vaikka tätä valmistelua on tehty kahden sairaanhoitopiirin alueella erikseen, niin ne on kuitenkin sitten yhteneväisiä ne tavoitteet. Toimintatavat, niissä ehkä sitten on eroja, mutta että nämä tavoitteiden osalta ollaan samaa mieltä. Ja muutosta on käynnistynytkin jo sitten näiden asetettujen tavoitteiden mukaisesti. Meillä on ollut täällä maakunnassa useita ikäihmisten palveluiden kehittämishankkeita, joissa on kehitetty palveluja ja sitten luotu ikäihmisten osallisuutta lisääviä toimintamalleja, että Poskella on hyviä toimintamalleja, miten sitä osallisuutta voidaan kaikissakin palveluissa lisätä. Sitten viimeksi on seniorikaste, joka on tämän kuun lopussa päättymässä, niin siinä on tehty vanhuspalveluiden kehittämisohjelmaa, mutta sitä ei ole vielä hyväksytty. Ja yhdessä kokouksessa, kun olen ollut matkassa, niin varmaan kaikkien kuntien edustajia ei sitten siinä valmisteluvaiheessakaan ole ollut matkassa. Että siinä mielessä se jalkauttaminen on nyt tärkeä. Ja se ajattelen, että se on aika hyvä työ tai pohja sille työskentelylle, mitä muutosagentti nyt sitten jatkossa alueella tekee. Sitten meillä on hyviä käytäntöjä, jotka olisi syytä jalkauttaa. Sitten Länsi-Pohjan alueella sitten on vielä erikseen käynnistymässä palveluiden integroiminen yhdeksi organisaatioksi ja toimintakäynnistys 18 alusta. Mutta kuitenkin niin, että se tuo valmistelu
sovitetaan tähän maakunnan yhteiseen valmisteluun, josta äsken kerrottiin, että poliittinen ohjausryhmä on aloittanut työskentelynsä. No, tähän lainasin tämän Sarin dian, eli miksi sitä muutosta tarvitaan. Eli 75 vuotta täyttänyt väestö Lapin alueella tulee lisääntymään, eli meillä on 10 800 75 vuotta täyttänyttä enemmän vuonna 2030, ja siihen meidän täytyy pystyä varautumaan. No, sitten näissä selvityksissä, mitä meillä on täällä alueella tehty, niin on todettu, että sote-nettokäyttökustannukset on keskimäärin Lapin alueella 11% muuta maata korkeammat, ja kun sairastavuus huomioidaan, niin on 6% liian korkeat. Ja sitten vastaava tulos on Länsi-Pohjassa, eli siellä on 10-15% suuremmat kustannukset kuin mitä sitten maassa keskimäärin. Ja sitten kun katsotaan palvelukohtaisesti näitä kustannuksia, niin vanhuspalveluiden kustannuksissa on suuri ero. Eli Lapin alueella kustannukset vaihtelee 767 eurosta per asukas niin 2297. Mutta tässä nyt tietysti täytyy huomioida se, että meillä voi olla erilaiset rakenteetkin kunnissa, eli osa vanhuspalveluista sijoittuu sinne terveyspalveluiden puolelle, tai kustannukset kohdistuu sinne. Samaten Länsi-Pohjan puolella meillä on eroa asukaskohtaisissa kustannuksissa, eli 940 euroa on alhaisimmat ja 1920 euroa kalleimmat kustannukset. Eli meillä on, sehän tarkoittaa sitä, että meillä on myöskin sitten palvelurakenteissa eroavaisuuksia ja toimintatavoissa eroavaisuuksia. No, sitten näihin Sari Kehusmaan huomioihin tästä alueesta, eli hyväkuntoisten eläkeläisten toimintakyvyn tukeminen. Eli meidän täytyisi kehittää ennaltaehkäiseviä työmuotoja, joita voivat ja joita on jo tietysti käytössäkin, hyvinvointia edistävät kotikäynnit, terveystarkastukset, hyvinvointineuvolat, ikäihmisten olohuoneet. Ja itse ajattelen, että se hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, että meidän pitäisi siirtää sitä painopistettä yhteisölliseen toimintaan ja yhteiseen toimintaan pois sieltä mittauksista ja sairauksien hoito on tietysti tärkeää, mutta että tässä vaiheessa niin kiinnitettäisiin huomiota enemmän niihin voimavaroihin kuin sitten niihin voimavarojen puutteisiin tai toimintakyvyn puutteisiin. Sitten kolmannen sektorin toiminta, eli meillähän hyväkuntoiset eläkeläiset on kolmannella sektorilla, toimivat järjestöissä ja ovat isona voimavarana sitten myöskin siellä sitten läheisapuna ja omaishoitajina. No, asiakasohjauksen osalta oli huomiota, että pitäisi huomiota kiinnittää määräaikaisiin ja kuntouttaviin palveluihin, myöskin asumispalveluissa, ei pelkästään kotihoidossa. Ja itse kiinnitin siihen RAI-arviointiin huomiota. Meillähän ei RAI ole kaikissa kunnissa käytössä, mutta että niiden tulosten perusteella, mitä siinä oli, niin meillä on kotihoidon piirissä hyväkuntoisia asiakkaita ja samaten oli asumispalveluissakin ja vastaavia. Me on tehty ravapoikkileikkaustutkimuksia ja joissakin kunnissa on tehty laajempiakin mittauksia ja samantyyppisiä tuloksia niistä poikkileikkaustutkimuksistakin on saatu, mutta että mitä sitten, jos meillä on sinne asumispalveluihin tai palveluihin tullut hyväkuntoinen asiakas, niin miten se hoito jatkossa järjestetään? Ja onko se niin tämän osalta, että meillä ei niitä matalan kynnyksen tai ennaltaehkäiseviä palveluita ole sitten tarjolla näille hyväkuntoisille, parempikuntoisille eläkeläisille tai itsenäisesti arjestaan suoriutuville ihmisille? No, sitten paljon palveluita ja päivystystä käyttäville tulisi nimeltä vastuutyöntekijä tai oma työntekijä. Siinä meidän täytyy mennä
eteenpäin. Länsipohjan alueella tehtiin se paljon palveluita käyttävien selvitys, ja siellähän 38% niistä paljon palveluista käyttävistä oli vanhusasiakkaita, eli isolla osalla asiakkaista on 4 palvelua, ja kalleinta hoito on silloin, kun on, siihen sisältyy vuodeosastokäyttöä tai vuodeosastopalveluita. Ja myöskin siinä oli tämä vastuutyöntekijän nimeäminen sitten semmoisena ratkaisuvaihtoehtona. No sitten meillä on tehty niitä, tai ajatellaan, että tehdään yhteisiä mittareita ja yhteisiä kriteereitä, mutta että sitten yksi vaihtoehto tarkastella palveluita olisi myös asiakassegmentoinnin kautta. Eli asiakkaiden kuvaamisen avulla voitaisiin arvioida palveluiden oikea-aikaisuutta ja kohdentamista. Sitten keskitetty palveluohjaus ja neuvonta, se on tässä toimiva kotihoitohankkeessakin tavoitteena, ja se on myöskin tällä maakunnan alueella tunnistettu. Ja olen tähän nyt ottanut yhden mallin tästä Lapin asiakasprosessityöstä, eli se keskitetty palveluohjaus voisi olla tätä, mutta se toimintamalli voi olla myöskin muunlainen. Eli keskitetyn palveluohjauksen tehtävänä olisi yleinen ikääntymisen ja hyvinvointiin ja saatavilla oleviin palveluihin liittyvä neuvonta ja ohjaus. Ja palvelutarpeen laaja-alainen selvittäminen ja vastuutyöntekijänä toimiminen. Ja palvelukokonaisuuden ja tuottajaverkoston koordinointi ja laadunhallinta. Ja myöskin sitten ne asiakasmaksujen määrittäminen voisi tässä olla, mutta tätähän me lähdetään miettimään, että mikä se on Lapin maakunnalle jollekin, maakunnan jollekin alueelle sopiva malli. Länsipohjassa ajateltiin keskitetystä palveluohjauksesta ja neuvonnasta, että se on sateenvarjo kaikelle toiminnalle, että sitä kautta asiakkaaksi tullaan. No sitten nämä lyhytaikaiset, monimuotoiset ja kohdennetut kotihoidon palvelut. Ja tavoitteenahan on, että kaikki iäkkäät saa pääosan tarvitsemistaan palveluista kotiin tai kotoa käsiin. Ja sitten tämä hanke on nyt, missä sitten uudistetaan kotihoidon prosesseja. Ja tällä hetkelläkin tehdään määräaikaisia, ja suuri osa palveluista on määräaikaisia palveluita kotihoidossa, mutta että vielä enemmän sitten määräaikaisia hoito- ja palvelusuunnitelmia jatkossa pitäisi tehdä. No sitten oli tämä monimuotoisten asumispalveluiden kehittäminen. Tämänkin olen lainannut sieltä Lapin asiakasprosesseista. Eli meillä sen näiden laitosten ja tehostetun palveluasumisen nykymuotoisen mallin sijasta se tulevaisuuden malli voisi olla kortteli, tai se voisi olla erilainen tapa järjestää asumista, eli aktiivinen ympäristö, joka sitä yhteisöllisyyttä ja itsehoitoisuutta tukee, ja tarpeen mukaan sitten on näitä kotiin annettavia palveluita. Ja sitten, että siellä on eri-ikäisiä toimijoita siinä samassa. Mehän tietysti meillä on ne olemassa olevat kiinteistöt ja toimintayksiköt, että ei varmaan sellaista kuvitelmaa ole, että me yhtäkkiä kaikki voidaan mullistaa, vaan niiden puitteissa tätä toimintaa kuitenkin kehitetään. Ja sitten jos lisärakentamista saadaan, niin sitten pystytään tämmöistäkin tekemään. Ja tietysti nykyistenkin toimintaa muuttamalla. No sitten oli tuo omaishoito. Siinä oli se huomio vapaapäivien järjestämiseen ja hyvinvoinnin ja jaksamisen tukemiseen, että meillä suuri osa omaishoitajista on iäkkäitä omaishoitajia, ja jos se hoitajan jaksaminen loppuu, niin silloin kumpikin on hoidon tarpeessa. Että siinä mielessä se tukeminen on tärkeää. Ja sitten ikäihmisten ja sitten lasten, omaishoidon piirissä olevien lasten ja heidän vanhempiensa tarpeet on erilaiset kuin mitä poikkeaa toisilta, että pitäisi olla sitten kiinnittää huomiota eri-ikäisten omaishoidon piirissä olevien asiakkaiden tarpeisiin. Ja erityisryhminä on nämä pitkäaikaissairaat ja vammaiset lapset, mielenterveys- ja päihdeasiakkaat ja muistisairaat. No sitten osallisuutta, paitsi siihen, että saa vaikuttaa omiin palveluihinsa, niin myöskin sitten toiminnan kehittämiseen. Eli meillä on kehittäjäasiakastoimintaa, toimintamallia olemassa, ja että niitä voidaan sitten tässä jatkossa hyödyntää.
Perhehoito jäi tuossa omaishoidon tuen osalta kommentoimatta, tai siinä kalvossa kommentoimatta. Huomasin, että en ollutkaan siitä laittanut mitään. Perhehoitohan on Lapissa aika vähäistä, että se on yksi toimintakenttä, mitä sitten pitäisi viedä eteenpäin, kunhan me vaan löydettäisiin hoitajia ja sitten pystyttäisiin luomaan samanlainen toimintamalli, mikä on esimerkiksi lastensuojelussa, eli on koordinaattori sille toiminnalle. No sitten, että jos toiminta muuttuu kotihoitoa painottavaksi, niin meillähän on meillä sosiaali- ja terveydenhuollossa ikäihmisten palveluissa työskentelevien henkilökunnan työ tulee muuttumaan, johtaminen muuttuu. Ja sitten, jos ympärivuorokautista palvelua vähennetään ja avopalvelua lisätään, niin silloinhan myöskin henkilöstö siirtyy ja tarvitaan muutosvalmennusta. Ja henkilöstörakenne on moniammatillinen ja uudet toimintamallit edellyttävät erilaista osaamista. Ja sitten meillä täytyy olla se yhtenäinen näkemys siitä muutoksen tarpeellisuudesta ja henkilöstö mukana suunnittelussa. Tämä on meidän yhteinen. Me sitoudutaan tähän muutokseen ja sitten tosiaan niihin asenteisiin vaikutetaan. No sitten arviointi, seuranta ja palautajärjestelmien toiminnanohjausjärjestelmän avulla työ tuo tuottavuutta ja laatua parannetaan. Toiminnanohjausjärjestelmiähän meillä on aika laajastikin täällä Lapissa jo käytössä. No sitten näistä tavoitteista olen laittanut, että täällä nyt on maakunnassa tavoitteena, että 2020 olisi nämä kotona asuisi 93-95% ja kotihoidon piirissä olisi 13-14 ja omaishoidon piirissä 6-8. No se omaishoidon tukihan Länsi-Pohjaa lukuun ottamatta jo on tällä tasolla, että siinä ei, jos näitä tavoitteita tavoitellaan, niin isoja muutoksia ole. Ja sitten tehostetun palveluasumisen vähentämistä ja laitoshoidon vähentämistä. Tätä taulua en ole edes laittanut sinne tulostettavaan versioon, koska tässä voi olla, kun tämä ei ole vielä missään yhteisesti päätetty kuitenkaan, mutta kun asetettu näissä työryhmissä. No sitten, mitä se integraatio vanhuspalveluissa tulevaisuudessa olisi, eli miten siellä kotona toimintakykyisenä selvitään, niin tämäkin on sieltä asiakasprosessityöstä. Eli kotona asuminen ja kuntoutus, asumispalvelut, digitalisaatio, ikäosaamiskeskus, erikoissairaanhoito ja avohoito, kaikki tuki sitä samassa linjassa sitä ja yhtenä kokonaisuutena kotona asumista tai sitten asumispalveluissa asumista, eli on yhteinen hoitoketju. Kotiin on palvelut 24/7 tarjolla ja omaishoitoa on riittävästi tarjolla. Digitalisaatio on hyödynnetty, osaaminen, ikäosaamiskeskus, että meillä on osaamista, jota sitten pystytään laajemmastikin käyttämään. Ja sitten erikoissairaanhoitokin on osa sitä ikäihmisten palveluiden ketjua ja sitten ne avohoidon palvelut on monipuolisia ja monimuotoisia myöskin. Tässä on näistä periaatteista, nämä oikeastaan tuossa kalvossa, tai äskeisessä kalvossa samat, mutta tässä nyt huomiona vielä se saamenkielisten kulttuurin erityispiirteiden huomioiminen. No miten tässä nyt mennään eteenpäin? Eli meillä on maakunnassa sovittu sote-uudistuksen esivalmistelun käynnistymisestä ja kunnat on sitoutunut siihen, että maakuntaan tehdään yhteinen sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestämissuunnitelma ja tosiaan se poliittinen ohjausryhmä on nimetty ja ilmeisesti myöskin sitten tämä johtoryhmä, joka ohjaa tätä työtä ja sitten on tarkoitus, että myöskin nämä toimialakohtaiset työryhmät nimettäisiin, jossa sitten sitä yhteistä asiaa vietäisiin eteenpäin. Ja siinä näen, että muutosagentin täytyy olla siinä toiminnassa matkassa, koska se työ ei voi olla irrallista siitä sote-uudistuksen kokonaisuudesta tai ikäihmisten palveluiden kehittämisestä. Sitten kun meillä on ollut nämä erilliset Lapin ja Länsi-Pohjan asiakasprosessityöryhmät,
niin näiden yhteensovittamiseen on nimetty oma työryhmänsä, jossa muutosagentti on myöskin matkassa. Sitten, niin kuin tuossa jo aikaisemmin sanoin, niin meillä on paljon selvityksiä tämän työskentelyn pohjaksi, ja niitä hyödynnetään. Sitten ainakin näiden materiaalin perusteella, mitä meillä on käytössä, niin meillä on tietoisuus siitä muutoksen tarpeesta olemassa. Meillä on yhteinen tahtotila sitä muutoksen toteuttamiseen, ja meillä on yhteiset tavoitteetkin osittain. Mutta silti meidän täytyy kuitenkin varmistaa tämä tahtotilan olemassaolo. No sitten täytyy sopia, että missä järjestyksessä muutoksissa edetään ja miten muutosta sitten toteutetaan. Ja hyvänä tukena tässä muutoksessa on tämä toimiva kotihoito Lappi-hanke, jossa sitten näitä kotiin annettavien palveluiden toimintoja kehitetään ja voidaan vaikka alueellisesti miettiä sitten, että mitä työtä milläkin alueella sitten tehdään ja mikä on se kehittämiskohe. Ja kun se 2018 täytyy syntyä se suunnitelma palveluiden yhteensovittamisesta, niin ajattelen, että siinä tosiaan meillä voi olla erilaisia alueita, tämä maakunta huomioiden, miten palvelut, joka alueella ei ole samanlaisia palveluita, mutta että on yhteinen näkemys ja yhteinen sopimus siitä, että miten ne palvelut täällä järjestetään. Meillä on päältä täällä Lapissa puhutaan, hoito pannaan vähän eri paikkaa, ja kun me olen Tervolasta, niin aletaan yhdessä tekemään. Kiitoksia Liisalle. Mä vielä tässä muistuttaisin, että Liisa on yksi muutosagentti, ja meillähän on tulossa toinenkin muutosagentti tässä lasten ja nuorten palveluiden kehittämiseen jossakin vaiheessa. Se on, taitaa olla haussa, eikö niin? Joo. Eli näille kärkihankkeille nyt ainakin kaksi muutosagenttia, eli näiden kaikkien pitää, tai molempien pitää olla sitten tämän parhaita kavereita tämän maakuntauudistuksen vetoporukan kanssa. Toisko nyt Liisalle kommentoitavaa? Siellä. Kerrotko, kuka olet ja mistä? Noin. Kiitoksia ja kiitos hyvästä esityksestä. Siinä käytiinkin hyvin monipuolisesti läpi sitä, mitä on jo tehty. Ja nimeni on siis Katja Kääriä ja tulen Medgroupilta ja olisinkin esittänyt, ei kommenttia, mutta kysymyksiä. Eli kun lähdetään yhdessä tekemään, niin kuinka sinne pääsee mukaan? Eli kuinka otetaan nyt myös, ei pelkästään kunnat, mutta yksityiset toimijat ja yhdistykset ja yritykset sitten tähän mukaan ja suunnittelemaan ja monituottajamallia rakentamaan? Kyllä on tarkoitus. Mehän tiedetään kaikki se, että nykyisen esityksen mukaan ikäihmisten palvelut on suurilta osin valinnanvapauden piirissä olevia palveluita, niin kyllä on tarkoitus ottaa kaikki toimijat matkaan. Olen käynnistämässä kuntakierroksia ja osan kanssa olen jo sopinut, mutta sitten on tarkoitus myöskin yksityisiä toimijoita joko yksitellen tai yhdessä ryhmissä tavata, että mitä ne voisi olla ne. Ja varmaan sitten yhteisiä suunnittelu- ja kehittämispäiviäkin, että mitä ne voisi olla ne yhteiset toimintamallit, mitä julkinen sektori ja yhdistykset ja yksityiset toimijat tekee. Joo, Hanna-Leena Talvensaari, Leader Pohjoisin Lappi. Edellinen kysyjä jo hieman sivusikin tätä minun kysymyksen aihetta myös. Edustan täällä varmaan harvaan asuttuja alueita, kyliä ja kuntia ja paikallista pienyrittäjyyttä. Ja olisin myös tässä vaiheessa sitten muistuttanut, että vaikka meillä ei tällä hetkellä hirveän vahva pienyrittäjyys tällä sote-alalla ole, mutta minusta se on, ja niin kuin Suomen yrittäjienkin mukaan, se on keino turvata sitä valinnanvapautta. Ja nyt tässä valmisteluvaiheessa niin toivoisin, että se jatkossa näkyy se pienyrittäjyys tuolla paremmin. Ja toinen mikä on tärkeä asia, mikä ei siellä tietenkään vielä voi varmaan kovin hyvin näkyäkään, niin on tämä ikäihmisten perhehoito. Ja siihen meidän varmaan pitäisi löytää avauksia, että miten niitä perhehoitajia sitten saa. Joo, olen ihan samaa mieltä siitä, että
näitä yritystoimintaa. Tarvitaan isoja yrityksiä, mutta tarvitaan myöskin pieniä paikallisia yrityksiä palveluita tuottamaan, ja siinä meillä onkin sitten tekemistä, yhdessä tekemistä, että miten ne sovitetaan yhteen. Mutta että näin tärkeänä myöskin pienyritysten mukana on. Olisiko vielä kommentoitavaa, kysyttävää? Ei. Sitten me mennään tässä vaiheessa tuonne kahvitauolle.